Maistelin tää perunaa. Joo. Kaikki luat viisi. Jos perunaa, niin länskää. Selvää. Mulle toi hapanimellä porsas. Ja mulle tää kanakumpaa. Joo, kiitos. Tätä syöttölää pitää joku rospu, joka tuo kiinalaisia salamaa ja asuttaa niitä läjäpäitä jossain kanakopeissa. Mistä sä tiedät? No, siitä oli lehdissäkin. Missä sinä asut? Tota, Sari, joo. Montako teitä on samassa kämpässä? Mitä sä sitä kiusaat? Mä vaan kysyn, missä se asuu, mut ei se mitään ymmärrä. Mistä sä tiedät, mitä se ymmärtää ja mitä ei? Se ei vaan osaa suomea. Paskat. Kato nyt, kun se pyyhkii noita pöytiä. Mitä helvettiä se hymyilee koko ajan? Mä oon raskaana. Sä et sano mitään. Kenen se on? Sun tietenkin. Eikä ole. Teidän talon koiratkin käy sua hässimässä. Ja Ranine siihen päälle. Älä vittuile siinä. Sun se on ja mun. Voidaan mennä vaikka minkälaiseen geenitestiin tai hiivakokeeseen. Sähän syöt pilleriä, miten helvetissä sä voit olla raskaana? Mä vaan oon. Haista paska. Sä taalas jättänyt pillerit syömättä. Mä muistan, kun sä talvella ehdotit, että tehdään penska. Kyllä mä oon niitä syönyt. Voi sitä silti tulla raskaaksi. Kuka ei halua lasta tommoseen 3-5 kurahaaran kanssa? Mä oon 30. Kai sitä vois etukäteen kysellä, jos meinaa itsensä paksuks panettaa. Abortin teet ja vähän äkkiä. Mä oon käynyt jo neuvolassakin. Neuvolassa! Neuvolassa. Sä nyt huuda siinä. Niin kysyi neuvolassa, että onks isä innoissaan, niin mä sanoin, että on. Sulla käy läpiveto muuallakin kuin jalkovälissä. Joo, polosas. Kanakumpo, joo. Kiitos. Mä kerroin neuvolassa, että sä puhut meidän vauvalle mahan läpi. Ne sanoi, että säkin voit tulla sinne, vaikka sydänääniä kuuntelee. Ne on ihan niinku hevonen laukkais. Et kai se mun nimeni siellä neuvolassa sanonut? Tietenkin sanoin. Annoin nimen ja osoitteen. Mä sanoin, että me asutaan vielä edelleen, mutta muutetaan ihan pian yhteen. Ne kysyi, että käykö sä töissä vai opiskeletko, niin mä sanoin, että sä oot työtön. Työtön? Mitä helvettiä sä semmoista menet sanomaan? No sitä, että sit kun mennään seuraavan kerran sinne, niin voidaan sanoa, että sä oot saanut töitä, niin ne ilahtuu. Ui saatanan tahnapää! Sä oot umpihullu! Et sä aio kysyä, monisko kuukausi on menossa? En. Tollasia miehet just on. Olemassa ollaan vaikka kuinka ja paljon, mutta vastuuta ei haluta kantaa. Mä oisin kuule käyttänyt traktorin sisäkumia kortsuna, jos mä oisin tiennyt, että sä syötät pillerit sun akvaariokaloilles! Laskuun!